Tervetuloa uuden joulukalenteriluvun pariin. Tämänkertainen video tulee liittymään, tai on nimeltään hajuhaaste, voisi ehkä jollain tapaa sanoa. Ja musta tuntuu, että mä tuun todellakin voittamaan tämän, koska mulla on näin iso nenä, jolla haistaa paremmin. Niin mä veikkaan, että tämä on se ensimmäinen haaste, missä mä vihdoin ja viimein voitan Valtterin. You wish. Siis mä tuun voittamaan tän. Me pistettiin meidän kaveri tilaamaan meidän puolesta nää Bodyshopin tuotteet. Eli täällä pussissa on 6 tuotetta. Sitten siinä on niinku 3 toiselle ja 3 toiselle. Ja sitten pitää yrittää tunnistaa, että mistä tuoksusta on kyse. Meidän kaveri tilasi nää tuotteet ostohyvitys.fin kautta. En tiedä kuinka monelle se on teistä tuttu palvelu, mutta itse käytän sitä oikeastaan lähes aina kun tilaan nettikaupasta jotain. Käydään siis katsomassa kuinka tämä tilaus prosessi sitten sujui. Mm. Eli ensiksi mä avaan selaimen ja sit mä kirjoitan tonne ostohyvitys.fi. Sitten siirrymme ostohyvityksen sivuille oikeasta yläkulmasta kirjaudu sisään. Ja tässä mulla onkin jo mun tunnukset tänne valmiina, joten sit mä vaan painan, että kirjaudu sisään. Sitten tuolta vasemmalta mä klikkaan kaupat ja sit tähän avautuu näitä kauppoja. Näitä on tosi tosi monta sivua, joten mä en ala täältä etsimään Bodyshopia, vaan mä kirjoitan sen tänne hakukenttään, eli Bodyshop. Ja sitten tähän aukeaa tää sivu, mistä näkyy, että mä saan 4% bonusta mun ostoksistani. Ja sit on tärkeää klikata just tosta napista sinne kauppaan, missä ostoksensa haluaa tehdä. Ja sit mä teen ihan tavallisesti mun ostokset täällä, siirryn kassalle, täytän mun tiedot ja sitten mun tilaus onkin valmis. Nyt me mennään siihen itse haasteeseen. Eli nyt on tämmöi tuote. Tuntuu ällättävältä. Siis tää on joku suihkusaippua. Tää on joku karpalo. Mango! Siis mä rakastan mangoa, Mä olin ihan silleen, että Janne arvaa tän niin. Mut tää tuoksuu ihan sika hyvälle mun mielestä. Eiks tuoksukin? Siis tuoksuu, mutta tää ei oo niinku mangoa nähnytkään. Eli 0 pistettä, paitsi saanko puolikkaan pisteen? Saan puolikkaan pisteen. Mistä? Tiesin tuotteen, se oli saippua vähän niinku, se on suihkugeeli. Mä sanon suihkusaippua, puolikas piste. Jos arvaa tuotteen. No ei mä sovittu mistä puolikas piste, tämä on uusi sääntö, puolikas piste. Tää on mun joulukalenteri, Janne päättää säännöt. Sitten on tämmönen tuote. Siis tää on tosi outo tuoksu. Tää on jotenkin pihlajalta. Toisi saattaa tuoksua joltain semmoselta kukalta. Tää on kirsikkaa. Ja tää tuote on suihkukieli. Tää on manteli, käsi ja kynsirasva. No nyt kyllä on jää. Nyt meni niin pieleen kuin voi. Sä voit hieman sun käsi nyt. No but ei. Ei, sit se häirii kaikki hajuja, totta. Niin. Sä yrität, Valtteri yrittää sitä selvästi niinku, että se voittais tän. Nami. Siis voisiko tätä syödä suoraan purkista? Tää tuoksuu joltain mansikkahillalta. Tää on vadelma. Ja tää on suihkukeeli kans. Kaikki on suihkukeeleä. Mansikkaa! Miks tää sanoo mansikkaa? Tää on mansikka vartalo sorbetti. No, kuule, sama asia kuin suihkukeeli. Ei todellakaan oo mun vuoro. Eli nyt Jannella on puolikas piste. Oikeesti puolikas vaan. Ei, mä en jaksa, jos Valtteri voittaa. Mun piti voittaa, mulla on kuitenkin etulyönti asema. Plus sulla pitäis muutenkin olla 0 pistettä. Eli siis tuotteena tällainen. Siis mä ymmärrän nyt, miksi sulle meni sun toi mango väärin, koska nää tuoksu oikeesti ihan sikan jotenkin. Eikö se oikein ole sama juttu? Joo, tai siis nää, jotenkin kun sä katot sitä purkkiä, niin okei, totta kai tämähän se täältä. Mutta nyt kun sä niin et näe sitä, niin no okei, mä saan ainakin 0,5 pistettä siitä, että on body scrub tai semmonen. Jaa. Kuorinta. Mä arvan sen greipin. Frosted cranberry. Ah, eli tää on karpala. Joo, siis mä joudun niinku googlettaan tätä, koska mä en tiedä mikä tää on. Tällainen tuote siis kyseessä. Siis jos sä arvaat tän, niin siis saat 100 000 000 pistettä. Siis oikeesti. Siis mikä tämä on? Että sä et tuu niinku arvaan tätä, sä et voi niinku tietää tätä. Kiitos! Toi varmaan auttaakin ihan sikan tätä mun hajukokemusta. Okei, okay, mä veikkaan, tää on käsirasvaa vai mitä? Ei ollu. Ei mitään hajua. Siis me ollaan tässä varmaan vielä silloin, kun on 24. lukku menossa. Niin ollaan. Valtteri arvailee tätä yhtä hajua. Mulla ei niinku mitään hajua, mikä tää olis. Mitään hajua, mikä tää olis? No kirjaimellisesti. Okei, okay, vihreä tee.
Kisna. Ei nyt taida ihan olla mango vs Kisna. Siis miten en nyt en arvannut tätä. Taisi olla siis tosi helppo. Vitsi, kun sä Valtteri saa niin kauhean helppoi. Tää on kauhean epäreilu. Just. Viimeinen. Jännittävää. Mitä pussista löytyy? Tuotteena siis tällä kertaa tällainen. Okei, no se veikkaus on, että se oli semmonen kosteusvoide. Ja... mitä mä sanon? No tää ei oo no, kosteusvoide, joku... sitä mä voin sanoa, että on body milk, eli ei pistettä. Ei pisteen pistettä, ei tule pistettä. No jos mä arvaan väärin, niin mä oon ainakin tasoissa. Mä en nyt yhtään tiedä. Niin. Sano vaikka ku hamppu, ihan sama. Kuha. Sais kuha? En, hamppu. Okei. Tin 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 tin. Pistettä ei Valtterille. Muh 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 muh. Mor... mä en saa lukea. Moringa. Siis mulla moringa. On ollut joku moringa. Tuoksu on moringa. Ja kisna. Mulla on ollut moringa ja kisna. Ja Jannella on ollut mansikka ja mango. Niin. No, minkä sille mahtaa, kun on vaan niinku tällainen parempi ihminen. Sä oot yhtä huono kuin mä. Miltä tuntuu? Kerro fiilikset. Pitää nyt välillä osata asettua tähän sunkin ikuiselle rooliin häviäjänä. Mutta kaikkihan nyt tietää, että Janne on paras, Naki on paras. Voidaan vähän niin kuin sanoa, että mä voitin. Mut koska mulla oli vaikeimmat, Jannella oli helpommat, niin Valtteri voitti! Niin, muistakaa, että nyt kaikki uudet asiakkaat, jotka siis liittyvät ostohyvityssivulle, rekisteröityvät sinne, niin saavat ensimmäisestä ostoksestaan 10€ takaisin. Menkäähän shoppailemaan ostohyvityksen kautta, tuossa alhaalla on linkki, klikatkaa siitä, niin pystytte lukemaan enemmän siitä palvelusta. Mut nyt mä lähden voittojuhlaan ja se oli siinä. Heippa! Christmas tree. Oh, can I please?